No niin, nyt alkaa olla keula suhteellisen tyhjä jo tuossa. Jarruja puri justiinsa irti. Keulalta poikkeen vielä on takajarrut paikallaan, mutta no kaikki jarrukilkkeet on nyt purettu pois. Pieniä haasteita siellä oli jarrutehostimen ruuvoista. Yksi katkesi tuonne. Toinen vääntyi irrottaisi, eli sekin on menossa poikki. Pientä korjailua sinne jossa siinä oli ehkä yksi mahdollinen paikka, mistä sinne sisälle oli mennyt sitä vettä, niin tää tehostimen tiiviste oli aika huonossa kunnossa, että oli vähän ruostetta. Ei kyllä käynyt reikiä, mutta se oli se tiiviste kyllä niin hurjan näköinen, että tosta on ehkä mennyt yksi paikka, mistä sitä vettä on mennyt sisään. Täällä jonkun verran sillä ruostettakin näyttäisi ihan olevan. Yes. No semmosia kanssa johtosarjoja purin tosta vähän pois. Poikkeen ja on vähän jänniä nämä ranskalaisten sähköhommat, kun ei no esimerkiksi tässä on vielä vähän niin kuin näitä korisähköjä paikallaan, niin tuolla on yksi läpivienti. Sitten täällä menee tuohon velepurkkiin ja tuolla on tommonen läpivienti. Sitä on vähän torsittu tiivistää joskus aikaisemminkin. Mutta tää läpivienti, mikä täällä on, niin on semmonen niin kuin tän näköinen, eli tää isompi lenssi on tonne sisälle päin. Jotenkin tuntuisi, että jos koko niitä relepurkkeja ei halua pujottaa niin kuin tästä suunnasta, niin tämän pitäisi tulla näin päin tätä korista ulos. Ja jotenkin tuntuu vähän oudolle. En tiedä. Tässä on aikaisemmin purettuja noita johtosarjoja poikkeen. Tuossa on oikealla on toi ABS ja johtosarja, mikä on sieltä 92 purkuautosta vetästy kokonaisuudessaan. Tämä on päätynyt näköjään tekemään viimeimmäksi niin, että on halkassut ton kumin tuosta ja vetänyt sikafleksillä sen takas kasaan. Taas vuotokohtia mahdollisia voi olla. Kiinnostaisi kyllä tietää, että miten ihmeessä nämä ranskalaiset on nämä kasannut. Tässä oli nimittäin sama homma tämän kumin kanssa. Tänne olisi pitänyt tulla, tää on niinku sisäpuoli ja niinku tuonne suuntaan olisi pitänyt mennä sinne läpi. Ja jotenkin täällä oli toinen läpivienti, sitten tästä kohin olisi pitänyt pujottaa kaikki ne romut, mitkä tuolta sisältä tuli, niin jotenkin just vähän näytti sille, että ne ei olisi edes mahtunut siitä. Taisi olla niin, että näin päin olisi pitänyt mennä nämä kaikki läpi. Jäviten, mutta nämä nyt menee uusiksi sitten, en tiedä mitä ihmettä näihin keksii jostain. Jotkut erilaiset läpiviennit, näitä varmaan nyt samanlaisia tuskin mistään löytyy. Jää nähtäväksi. ABS kuitenkin pysyy siinä, niin täytyy ne sinne kehittää ja sama juttu tossa. Siinä on vasemmalla on sitten ruiskun johtosarja. Nehän ei ole menossa takas enää autoon. Siinä on alkuperäinen johtosarja plus sitten nämä Megasquirtin johtosarjat. Mä tein vähän niin kuin alkuperäisen rinnalle ja osittain hyödynsin alkuperäisiäkin johtoja. Tää oli budjetilla tehty. Ei no periaatteessa toimii ihan jees, ei siinä mitään, mutta kyllä yritetään nyt tehdä uusi johtosarja. Täällä mulla oli
Me kanssa Quirttiin sai silloin tämmösen siis relekortin. Tää itse asiassa alkuperäisellä paikallaan oli tässä purkissa oli alun perinkin nuo bensapumpureleet ja ruiskun virta ja mitä sinne olikaan. Tämmönen täällä oli, no siinä on tietenkin pääsulakkeet tossa ja sitten tähän sai näppärästi noin anturoinnin liittimet ja taisi olla niin, että tästä lähti sit sinne Megasquirtin boksille kanssa niinku ulos ja tähän tuli sikäli ihan näppärä ja tämmönen siisti asennus. Oli lakattu sillä lailla, että se tuli suunnilleen ainakin roiskeveen kestävä, jos ei muuta. Yes. No, mutta tämmösiä nyt tällä kertaa ei täällä. Tässä vielä varmaan seuraavaksi putkistoa puotettava nyt sitten pois. Muutama johto vielä tuon tähän johtosarja tästä. Ja siitähän se homma vielä jatkuu sitten. Seuraavaksi varmaan sitten mä luulen, että mä rupean purkaa ton korisarjan pois ja varmaan etuloksut, ovet ja sillä lailla. Niin sais tän auton niinku semmosen hiekkapuhalluskuntoon sitten jossain kohin. Niin ja itse asiassa lasithan ne on irrotettava kanssa, mutta ne nyt ei oo ihan vielä työlistalla tässä ensimmäisessä. Tuossa purkaessa huomasin vielä tämmösen jännän täältä onko toi tehaskitti tai mikäli korikitti halkeilu vai onko tää kori jotenkin nitkahtanut? Toisaalta se ei kyllä jatku tänne asti, eikä tuolla. En tiedä. Aika erikoinen juttu. Täytyy piikkailla vähän auki ja katsoa, mitä sieltä löytyy. Sanokaa, jos joku tuosta keksii, että onko tää ihan normaali juttu vai pitäisikö tästä olla huolissa. Toisella puolella ei oo vastaavassa kohti mitään. Mutta eipä nyt tähän tää oikeastaan muuta. Pieniä askeleita eteenpäin. Ei ihan mahdottomia aina kerralla tekemään. Niin. Pikkuhiljaa. Kiitoksia katselusta ja palataan seuraavassa videossa.